Kerron vähän tästä taustastani, eli Jyväskylän hoivapalveluyhdistys ry omistaa Jyväskylän hoivapalvelut Oy:n, ja meillä on tällä hetkellä palvelun kohteena reilut 300 ikäihmistä, ja ne kulkevat sillä tavalla nämä palvelut, että osa on tänne asumiseen annettavia palveluita, kotihoitoon ja päiväkeskukseen annettavia palveluita. Ja sitten me tuotamme noin 120 päiväkotilapselle päiväkotipalveluita ja tällä hetkellä työllistämme 124 työntekijää. Me ollaan oltu alusta asti mukana tässä palvelusetelitoiminnassa ja tuotamme näitä Jyväskylässä ja Muuramen alueella. Minä ajattelen tätä nyt niin kuin selkeästi ja yksinkertaisesti tämän järjestelmän kautta, että miten se toimii, niin me tuotetaan tämä meitä ostettava palvelu. Ja me tuotamme sen sovittuna aikana ja sovittujen kriteerien mukaisesti. Ja me kirjaamme nämä palvelut ja laskutamme ja seuraamme omaa laaduntaa tarkkailua. Eli aika yksinkertaista ja selkeää näin niin kuin palvelun tuottajan näkökulmasta.